Eli tämmönen päivä tänään. Vähän huono tuuri nyt, että mä oon saanut rengaspuhki. Mä sain se täytetty pikkukompuralla parkkihallissa kotona, että mä pääsin tallille, ja koska mä oon tämmönen säästeliäs niin ajattelin, että mä yritän nyt korjata tää itse. Jos ei onnistuu, niin sit mun pitäisi huomenna viedä jonnekin toi rengas, mutta testataan nyt, jos mä saan se korjattu. Mulla on täällä jossain autossa penkkien alle semmonen korjaussarja, niin mä yritän nyt kaivaa sen sieltä ensin. Olen joskus ennen käyttänyt tämmönen, niin tää riippuu ihan nyt, että missä se reikä on ja onko se edes reikä. Voi myös olla esim. Ventiilin juuressa tai jossain muualla, missä tää vuoto on, mut otan nyt rengas pois ens. Ja sitten mulla pitäisi olla täällä, jos mä muistan oikein, tässä hienossa pullossa on Fire-vesi. Niin katsotaan seuraavaksi, mitä me teemme sen kanssa. Onneksi on uusi tunkki. Ruiskutan Fire-vesi päällä ja toivon, että mä jossain näen, se jossain kuplii, niin sit mä tiedän, että sieltä tulee ilma ulos. Siis ongelma on nyt vissiin se, että mä en oo nää vanteet maalannut, mutta ne ovat tullut maalattu. Tää väri on alkanut irtoa siellä sisäreunalla. Jos ei ole rengastyökaluja, niin sit pitäisi improvisoida vähän. Toi meni yllättävän hyvin. Se tulee vaan koko ajan nyt tämmöstä, te näette täällä ehkä lattialle. Se on täynnä tommoista mustaa maalia, mikä irtoo, niin jotenkin se on nyt, kun se on tullut kylmää, siis nyt on melkein -20, kun kumi tulee kovaa, niin se on vissiin alkanut vuotaa siellä, niin onneksi mä en vienyt se jonnekin, jos tää on se syy, koska ajattelin vaan, että pitäisi paikata, mutta tää oli ollut vähän isompi homma, ja varsinkin jos olisin vienyt se jonnekin rengasliikkeeseen, niin nyt pitäisi seuraavaksi, mä sain sen nyt kokonaan pois sekä sisä- että ulkopuolella. Pitäisi nyt vaan yrittää saada kaikki siitä shaibaa, mikä on siellä sisäreunalla pois, että se on sileä ja niin kuin tasainen se reuna siellä, että se ei pääse ilma karkaa siellä väliin. Tämmöiseltä se näyttää, se on aika paljon lähtenyt. Ja jos tämmöistä on ollut siellä väliin nyt, niin hioo sitä nyt, niin toivottavasti on sen jälkeen tiivis. Mä otan vähän paineilmalla vielä, että mä saan kaikki ylimääräistä paskaa pois sieltä renkaan ja vanteen välissä vielä, niin sen jälkeen yritän saada ilmaa sinne takaisin. Ja tarvitsen nyt jotain liukasta sinne. Mulla ei ole nyt mitään muuta, mikä tulee mieleen kuin vanha kunnon Blivi, mitä mä laitan sinne väliin. Olin laittanut Fire, jos mulla oli ollut. Mä joskus miettinyt, että kyllä se varmasti olisi hyvä, että se löytyy Fire täällä tallissa. Nyt ei ole tullut ostettu, mutta testataan laittaa vähän Blivia tänne, tai ei ole mitään väliä, jos on Blivi tai joku muu saippuu, mutta Blivi on nyt mun mielestä se
paras saippuu. Ei oo. En oo valitettavasti sponsattu vielä, mut ehkä joskus. Eli mä laitan nyt, mä ajattelin, että en mä oo mitään eksperttiä, niin, mutta mä ajattelin, että mä teen näin, että näkyykö se täällä nyt? Laitan vähän tänne reunaan, niin kuin näin. Saa varmasti olla ihan reilusti. Jotkut varmasti nyt miettii, että nyt Tuumas on tullut hullu, mutta mä uskon, että tää auttaa. Laitetaan se nyt vaan tänne. Mä laitan varmasti ehkä vähän turhaa paljon. Ja sen varmasti haittaa, että se on vähän käsisaippuu siellä. Katsotaan nyt seuraavaksi sitten, jos saammeko toi rengas pomppimaan vanteen päällä. Menen pesemään kädet nyt, kun sopivasti löytyy saippuu. Jos te joskus olette ollut mukana rengasfirmassa, kun laittaa rengas päälle, niin se yleensä poksahtaa pari kertaa, kun ne laittaa ilmaa renkaan. Ja se on sen takia, että se hyppää sitten niin kuin rengas sinne, mihin se pitäisi hypätä. Ja toivotaan, että me saamme se samalla nyt tapahtumaan täällä. Eli mä laitan vasta venttiili sitten, jos mä oon saanut se paikan päälle, niin laitan se sinne valmiiksi. Noniin. Nyt vaan takapuolella vielä. Noniin. Noin. Sori, että paljon meteliä täällä. Laitan nyt tänne. Mitä se nyt pitäisi olla? On se jotain 2,5. Moment of truth. Mä otan se firepullo ja sitten laitetaan vähän firevesi päällä ja katsotaan, että kupliiko se. Voiko olla näin, että tää on nyt onnistunut? Katsotaan vielä takapuoli. Saan kyllä ehkä nyt sanoa, että se jopa vaikuttaa, että se onnistui, koska en mä täällä nyt näe mitään vuotoa enää. Ja jos vertaa, miten paljon se kupli ennen tää operaatio, niin ehkä se onnistui. Laitan seuraavaksi rengas takaisin ja ajan, ja mulla on se kompuran mukaan, niin mä toivon nyt ainakin, että se vuotaa vähemmän kuin ennen, jos jotain, koska se vissiin vuosi aika kovasti ennen. Mä pääsin tänne tallille kyllä, ajoin 20 kilsaa ja ei se nyt niin paljon oli vuotanut, että olin pitänyt matkalla täyttää, mutta kuitenkin katsotaan pari päivää myöhemmin, että onnistuiko tää. 4 päivää myöhemmin, niin mä laitan
Mä laitan mittari päälle. Ja edelleen on 2,6. Joo. Aika tyytyväinen olen kyllä. Nyt mä sain toi itse fiksattu, vaikka se oli vähän hazardi. Toi itse renkaan niin kun irrottaminen vanteesta, niin en ehkä suosittele tehdä se itse omalla vastuulla. Toivottavasti tämä oli kiinnostavaa.